Mikko Korhonen lähti Madeira Island Openin avauspäivää ainoan suomalaisen aamupäiväryhmissä. Steady alku ennen kaikkea. Korhonen sai hyvän birdin kolmosväylä, jonka löi kahdella päälle upean avauksen jälkeen. Se on noin parista jäljellä lipulle, kahden putin birdi siihen. Sitten paareja, kunnes sitten tuli päivä eka bogi vitosella. Mutta Korhonen pysyi kuitenkin ihan tyynnä, vaikka tuli vielä toinen bogi sen etuisin loppuun. Pari birdiä heti takaisin alkuun, sitten yksi dropshot eli bogi sinne. Vielä loppuun ja päivä tulos 72 paarissa, paremmassa keskikastissa annetaan Mikko Korhoselle lupa kertoa, mitä hän oli itse mieltä päiväkierroksesta. Korhonen, avauskierros takana Madeiralla, mikä oli tunnelma? Hyvä tunnelma, ihan hyvä peli. Et muutama lyhyt putti ohi ja sitten pari vähän hybridin lähti tangenttiin tiiltä oikealle. Et se oli aika jännä, mutta muuten oli hyvä päivä. Niin, kolme birdia, kolme pokkia, 72 paarissa. Aika erilainen keli, vai oliko sitten joku harkkarunnilla? No vähän miedompi tuuli, mutta aika samassa suunnasta, että silleen se oli tuttu. Mutta kyllä mä sanoin, että tuo 8 alle tuolla kärjessä, niin se on jotain semmoista, mitä ei tullut mieleen itsellä. Niin mitä sä oot nyt tällä hetkellä, voidaan ehkä paremmassa keskikastissa lyönnin pari varmaan Kati oikealla puolella. Mitä jäi parannettavaa huomiselle ja mikä on Korhosen ohjelma ennen huomista aamurundiin? No vähän terävämpää touhuun huomenna, että vähän oli muutamia löysiä lyöntejä tänään vielä ja putit vaan paremmalla fokuksella sisään. Et tässä katsellaan lätkää varmaan tänään, käydään salilla ja tullaan huomenna freshinä kehiin. Niin tosiaan korjataan, että iltapäivällähän sä lähdet huomenna pelaamaan vasta. Niin Suomi-Slovakia kohta käynti, mikä on sun veikkaus tuloksesta? Kyllä 4-1 Suomelle veikkaus. Alright, Korhonen, jatketaan huomenna ja entistä kovempaa. Kiitos.